Sitten siirrytään yrityspuolelle tästä moniosaaja Kati Tiainen, Microsoftin globaalin digitaalisen oppimisen strategiajohtaja. Tervetuloa. Olet toiminut aiemmin Partners in Learning-ohjelmassa näissä samoissa teemoissa, OAJissa ja Sanomalla opit oppimisympäristön kehittämisessä. Ja Microsoft on tehnyt laajaa eurooppalaista tutkimusta myöskin. Mielellään kuulemme siitä ja siitä, miten naiset voivat vaikuttaa digitalisaatiokehitykseen. Tervetuloa. Loistavaa, kiitoksia. Tosi hienoa olla puhumassa, koska tämä asia on tietysti itse toimin naisena teknologiayrityksessä. Ollut siellä nyt vappuaattona niin 14 vuotta täyteen. Ja tietysti tänä aikana niin digitaaliset ja teknologia on muuttunut ihan valtavasti. Ja miten me voidaan nyt naisina, tai miten naisten niin kuin asioiden edistäminen pitäisi ottaa tässä huomioon tässä digitalisaatiossa. Minusta tässä Eva Biodetin puheenvuorossa oli tosi paljon hyviä näkökulmia. Se on myös poliittinen kysymys, mutta se on myös kulttuurinen kysymys, ja sen takia mä tuun puhumaan myös aika paljon myös henkilökohtaisista niin kuin näkemyksistä, mitä oikeastaan jokainen, joka on tässä salissa tai teidän lähipiiriin, olisi oikeastaan hyvä miettiä. Ja mä olen itse opettaja koulutukselta, ja sen takia mä haluan ymmärtää ilmiöitä vähän syvemmin. Ja mun mielestä, kun me puhutaan tästä digitalisaatiosta, niin se aina ymmärrys, mikä pitäisi oikeastaan meidän kaikkien rakentaa, se tarina itse on se, että mistä tavallaan muutoksesta ja muutoksen jatkumosta tässä on kysymys. Ja paljon on ollut nyt puhetta ja julkaisuja, hyviä kirjoja tämmöisestä ajatuksesta kuin neljännestä teollisesta vallankumouksesta. Ja mä muuten varoitan nyt, osa mun sliduista on englanniksi, osa on suomeksi, koska teen tosiaan nyt Euroopassa, Lähi-idässä ja Afrikassa töitä ja pääosin teen englanniksi, niin on vähän sekakieltä nyt näissä. Eli jos me ajatellaan sitä, että miten meidän yhteiskunta ja maailma muuttui siitä, että keksyttiin höyryvoima, erityisesti se, että se pystyttiin siirtämään sähkövoimana eteenpäin. Se oli niitä isoja teollisia murroksia, joka rakensi tämän meidän teollisen, modernin oikeastaan yhteiskunnan. Ja siinä totta kai naisen asema ja rooli aktiivisena työntekijänä työelämässä mursi täysin sen tavan, mitä ja koulutustarpeet ja mikä ihmisille siitä tuli. No nyt oikeastaan se suuri murros on se, että jos me alun perin siirrettiin koneille paljon meidän fyysisestä työstä, niin hevosten kuin miesten kuin naisten, niin nyt se iso murros on se, että osa siitä ajattelutyöstä ja rutiinikognitiivisesta työstä siirtyy teknologialle. Ja tämähän voidaan nähdä joko uhkana tai mahdollisuutena. Itse näen sen ehdottomasti mahdollisuutena, mutta sillä reunahuomautuksella, että teknologia on todella hyvä renki, mutta huono isäntä. Eli saman aikaan meidän täytyy myös miettiä, että mitä yhteiskunnallisia vaikutuksia tällä asialla on. Mielestäni semmoinen suomalainen ajattelija kuin Esko Kilpi on hyvin tiivistänyt sen, että se kolmas teollinen vallankumous demokratisoi kuluttamisen. Eli muutamassa vuodessa puuvillan hinta halpeni 90%, joka mahdollisti sen, että vaatteisiin ei ollut varaa enää vain rikkailla, vaan kaikilla ihmisillä oli mahdollisuus lukea kirjoja, ostaa vaatteita. No tietysti ehkä nyt sitten yllättymyksiin asti, jos me katsotaan, niin tässä niitä ympäristöongelmia, mitä se on ehkä tällä hetkellä tuottaa, mutta joka tapauksessa suuri tasa-arvoistava tekijä. Ja nyt sitten tämä digitaalinen neljäs vallankumous, se demokratisoi tuotannon. Ja itselläni ja omilla tyttärillä on juuri Airbnb-business meidän kodin kellarissa kesällä. Se on hyvä esimerkki siitä, että jokainen meistä voi olla tulevaisuudessa taksikuski tai hotellinomistaja, jos siltä tuntuu. Ja se voima, mikä meillä on jokaisella taskussa, tämän kännykän tekemät asiat olisi aikaisemmin vaatinut ison organisaatiotehtaan. Kaikki vuorovaikutusmahdollisuudet, datan löytäminen ja niin edelleen. Tämän päivän nuori tässä digitaalisessa maailmassa, missä se tuotanto on demokratisoitunut, ei tarvitse enää pomoa, hän tarvitsee asiakkaan. Ja se on ihan valtavan suuri mahdollisuus. Ja mun mielestä se, juuri mitä tässä Eevan puheenvuorossa puhuttiin, ihmisiä, että miten tämmöinen digitalisaatio ja innovaatio on auttanut tosiaan niin kuin Afrikassa naisia perustamaan yrityksiä ja niin edelleen. Mä haluaisin nähdä myös sen saman kukoistuksen nyt täällä Suomessa. Toinen hyvä ajattelija on tosiaan Katri Saarekivi. Ja Katri mun mielestä antoi hyvää perspektiiviä siihen, että loppujen lopuksi ihminen on ollut aina
erinomaisen luova hyödyntämään teknologisia innovaatioita ongelmanratkaisussa. Alkaen ihan tosiaan kivikirveestä, joka itse asiassa mahdollisesti kyläyhteisöjen synnyn, joka mahdollisti ihmiselle siirtymisen pois keräilytaloudesta kohti agrariyhteiskuntaa. Ja silloin, jos me mietitään, että tämä onkin tämmöinen iso historiallinen jatkumo, tämä digitalisaatio, se ei ehkä olekaan enää niin pelottavaa. Silloin me tajutaan, että meidän pitää ymmärtää, mitä on ne käytännön ongelmat, joita me voidaan näillä asioilla ratkaista. Ja siinä meillä jokaisella on tietysti poliittista painoarvoa, mutta myös henkilökohtaisilla valinnoilla on tosi paljon merkitystä. Ja jos me nyt ajatellaan, että miten tämä maailma tosiaan tulee muuttumaan, puhutaan itse ajavista autoista, puhutaan siitä, että big data niin kuin osittain syrjäyttääkin demokratian tai tuleekin osaksi demokratiaa. Datan avulla me voidaan ehkä ennustaa tulevaisuutta ja tehdä siihen muutoksia. Me voimme nähdä trendejä. Ja nyt esimerkiksi mä tulen tähän johon kertomaan, mikä trendi meillä on Suomessa tällä hetkellä tosiaan teknologia- ja tiedealojen sukupuoliroolittumisesta, mikä on erittäin huolestuttava. Eli tämän asian keskellä meillä on hyvä tosiaan miettiä, miten me meidän lähipiirissä, miten me yhteiskunnallisesti voidaan vaikuttaa näihin asioihin. Digitalisaatio, jos se tulee koskettamaan meidän jokaisen elämää näin syvästi, olen sanonut jo pitkään kärjestäen, että se on aivan liian iso asia jätettäväksi nuorten miesten käsiin. Meidän on oikeasti saatava siihen demokratiaa, eri ikäryhmiä, eri sukupuolia. Koko yhteiskunnan täytyy pystyä osallistumaan tämän uuden maailman rakentamiseen. Ja jos me katsotaan niin kuin tilastojen valossa tätä asiaa ihan globaalistikin, niin vaikka tämä digitalisaatio ei ole aina niin kuin koodaamista, mutta se on kuitenkin vaatii tämmöistä niin kuin algoritmista ajattelua, ohjelmallista ajattelua, ymmärrystä, niin siinä tyttöjen ja poikien maailma on todella pahasti jakautunut. Eli yli 16-vuotiaista nuorista, jotka harrastaa koodaamista, tämmöistä digipuuhastelua, 90% on poikia ja 10% on tyttöjä. Ja se on asia, jolle tosiaan täytyisi tehdä jotain. Kuunnellaan, tässä on nyt englanninkielinen video. Kuunnellaan, mitä nämä tytöt kertovat omasta kokemuksesta ja asioistaan, koska tämä ilmiö on tosiaan kansainvälinen. My favorite subject in school is science. Because you can invent all different kinds of cool things and there's like no limit what you can do. One inventor is Benjamin Franklin. Leonardo da Vinci. Thomas Edison. Albert Einstein. Nikola Tesla. Alexander Bell Graham. No. It's kind of a tough one. In school it was always a male inventor. I just realized. There's so much, I didn't even know they even know that stuff. You're surprised because they only talk about Einstein and Benjamin, but you never hear a girl in a conversation. To know that there were women before me, it gives me like motivation that I can invent something and make maybe like a change in the world, and that would be really cool. Kyllä. Ja meillähän on ihan sama tilanne. Itse asiassa meillä on Suomessa tehty vastaava video lukiolaistyttöjen kanssa, eli YouTubesta tätä materiaalia löytyy. Meillähän on ihan sama tilanne Suomessa. Laittakaapa Googleen haku, niin kuin suomalainen naiskeksijä. Onko täällä Martta-liittolaisia paikalla? Se on se, no niin, sieltä tulee Martta-liitto ja astianpesu kuivauskaappi. Et siitä sitten lähdetään. Nimenomaan. Ja sen takia onkin niin tärkeää, että me saadaan naisten luovuus, naisten tarinoita ja roolimalleja esiin. Se on yksi osa tätä yhtälöä, mitä täytyy tehdä. Mutta kyllä kouluruokailu on ensimmäinen, jos
suomalaiset naisparlamentaarikot saivat aikaan jo hirveän tauon. Tämä onkin se pointti, näitä on ihan valtavan paljon. Mutta meidän opetussuunnitelmat, meidän koulutusmateriaalit tavallaan, ja kysymys on siis, että pidetäänkö me naiset kynttilä vakanalla. Eli tämä on yksi niitä asioita, ja sen takia oli esimerkiksi mahtavaa just kuulla, mitä Kati kirjoi, mitä he Aalto-yliopistossa tekee ja näin edelleen, koska tämä on erittäin tärkeää, että näitä roolimalleja tulee. Mä kerron muutaman tämmöisen pikajutun, mitä siinä tosiaan täytyy tehdä. Me tehtiin viime vuonna, julkaistiin tuossa naistenpäivän aikoihin tosiaan tämän eurooppalainen tutkimus tyttöjen STEM, eli tosiaan tiede- ja teknologia-aineisiin ja uraan liittyvissä asioissa. Ja juuri samoja löydöksiä, mitä Eeva Fiode tuossa puhui. Eli tosiaan vielä ala-asteella tytöt ovat hyvin kiinnostuneita luonnontieteestä ja teknologiasta, mutta sitten se tippuu siinä yläasteella. Ja tämä on aika hämmästyttävää, että suomalaisten tyttöjen halukkuus valita teknologia tai tiedeura niin on Euroopan ihan siellä alimmassa päässä. Ja se on järkyttävän suuri epäkohta siinä mielessä, että suomalaiset tytöt on PISA-tutkimuksen näkökulmasta maailman toisiksi parhaat näissä aineissa. Ja silti subjektiivisesti tytöt kokee, että pojat on näissä aineissa parempia. Eli joku tässä meidän asenneilmapiirissä on vahvasti pielessä. Ja se, mitä tytöt toivoo näissä teknologia-aineissa, tiedeaineissa, on se, että siellä olisi enemmän luovaa ongelmanratkaisua. Eli mietittäisiin vaikka ilmastonmuutoksen niin kuin vaikutuskeinoja ja näin edelleen. Roolimallien puute on valtavan suuri. Et sen takia mä haastankin nyt kaikki teidät järjestöt myös osallistumaan siihen keskusteluun ja vuorovaikutukseen, miten suomalaiset tytöt saa roolimalleja teknologian ympärillä ja tiedeammattien ympärillä. Tietysti lääkärin ammatti nyt on ehkä tässä poikkeus, mutta me katsotaan tavallaan siitä niitä tulevia Aalto-yliopiston opiskelijoita. Vanhempien vaikutus, keskustelu, tuki on todella tärkeää, erityisesti isien. Että vinkki vaan sitten sinne kotiin omille lapsille tai lapsenlapsille. Että se, että vanhempien kanssa keskustellaan ja tuetaan tavallaan sitä ajatusta siitä, että tämä voi olla erittäin hyvä uravaihtoehto myös. Ja opettajien tuki. Ja tämä on ihan niin kuin ammatillisen kehittymisen kysymys, miten me saadaan suomalaiset näiden aineiden opettajat saamaan tytöt tunnistamaan sitä omaa lahjakkuutta ja osaamista, innostamaan heitä, koska nyt prosentit puhuu puolestaan. Venäjällä selkeästi on vielä tänne rakentinsinöörin, romanttinen naisrakentinsinööri kuva, joka tulee, että Venäjä ja Irlanti on Euroopan maista niin kuin ainoat, jotka menee siihen, että yli puolet tytöistä miettii, että he voisivat lähteä suuntautumaan näille alueille. Mutta tämän homman voi aloittaa tosiaan kotoa. Tässä on vielä vähän lisää, tavallaan tässä näkyy tätä ristiriitaa Suomessa. 62% kokee, että ne aineet on tärkeitä, mutta silti vain 37% kokee, että he voisivat hakeutua sille toimialalle. Ja itse asiassa helsinkiläiset tytöt on Suomen maailman parhaat näissä aineissa. Jos katsotaan vielä niin kuin PISAn sisällä, niin tätä on hyvä tätä keskustelua käydä täällä. Eli siinä mielessä nämä on sekä yhteiskunnallisia kysymyksiä, lainsäädännöllisiä kysymyksiä, mutta nämähän tulee kaikki sinne henkilökohtaiselle tasolle. Esimerkiksi se, että mun työnantajalla on semmoinen politiikka, että meillä pitää olla vähintään 30% organisaatiossa pitää olla niin sanotusti vähemmistöjen tai diversiteettien edustajia. Se tarkoittaa sitä, että me emme palkkaa tietenkään naisia, jotka olisivat päteviä, vaan joskus on vaan pakko jatkaa etsimistä ja löytää se pätevä nainen siihen rooliinsa. Ja se on mennyt niin pitkälle, että se vaikuttaa meidän toimitusjohtajien bonukseen. Eli se ei ole vain juhlapuhe, vaan se näkyy esimerkiksi toimitusjohtajan palkkauksessa. Että arvostavatko he oikeasti sen diversiteettisen työorganisaation luomista vai ei. Ja minkä takia se on tärkeää? Siinä ei ole kysymys, että se on PR, vaan yksinkertaisesti diversiteettinen organisaatio on luovempi, tuottaa paremmin ideoita, vastaa paremmin erilaisten käyttäjien tarpeisiin. Eli kysymys on täysin kilpailukyvystä. Ja se on mun mielestä nyt tässä Suomenkin tavallaan digitalisaatio- ja digiajan tasa-arvokeskustelussa. Siinä on kysymys totta kai naisten oikeudesta, mutta siinä on erityisesti kysymys kilpailukyvystä. Me tarvitaan kaikki luovuus ja osaaminen, mitä naisilla on tarjota. Ja teknologiaan liittyvät tavallaan alat on se suurin työllistävä
toimiala jatkossa ja tulevaisuudessa. Nyt on arvioita noin 74% ammateista siihen 2030 mennessä tulee vaatimaan selkeitä teknologiataitoja ja niiden ymmärrystä. Mutta sitten samaan aikaan, mä olen ollut näitä uskovaisia, teknologiauskovaisia, jos voi sanoa henkilökohtaisesti, joka on todella uskonut siihen, että digitalisaatio ja teknologia voi muuttaa meidän, ratkaista meidän ongelmia, meidän ympäristön suhteen, meidän tavallaan segregaation suhteen ja niin edelleen. Mutta niin kuin me ollaan nyt viime aikoina saatu tästä lukea, niin sillä on myös nyt omat haittapuolensa. Ja on erittäin tärkeää olla tietoinen siitä, että sosiaalinen media, digitalisaatio viestinnässä luo uusia yhteyksiä, mutta sillä on myös riski, että se luo eriytymistä. Eräs tutkija on sanonut, että kun Gutenberg keksi painokoneen, niin se itse asiassa hajotti kirkon. Ja itse asiassa painokoneella, jolla voitiin tehokkaasti tuottaa viestejä, pystyttiin politisoimaan asioita niin pitkälle, missä noita vainot tulivat mahdollisiksi. Ja nyt mun mielestä on erittäin tärkeää miettiä, että minkälaista sosiaalista mediaa, minkälaista viestinnän maailmaa, minkälaista yhteiskuntaa me rakennetaan myös henkilökohtaisesti. Ja onko meillä riskinä, että se sosiaalinen segregaatio menee itse asiassa pidemmälle, eikä me itse asiassa yhdistetäkään sitä maailmaa, missä me eletään. Sen takia mä kerron teille mun henkilökohtaisen digitaalisen huoneen taulun. Eli sitä, miten mä haluan itse ihmisenä elää ja vaikuttaa tähän ihon murrokseen, missä me yhteiskunnallisesti ja globaalisti eletään. Ja ensimmäinen asia on se, että olen mukana kehityksessä. Eli haluan ymmärtää uusia konsepteja. Mielestäni tämä robotiikka on hyvä esimerkki. Totta kai siellä voi olla asioita, jotka tuntuu pelottavilta tai riskeeraavilta, mutta esimerkiksi tämmöisiä robotteja käytetään jo joissakin kouluissa, ja ne itse asiassa eivät pelkästään ole tavallaan oppimisen kohde, vaan ne voi esimerkiksi auttaa oppilaiden välisessä vuorovaikutuksessa. Toi robotti muistaa 3000 kasvoa ja nimeä. Meillä on kouluja tuolla maailmalla, jossa tämä robotti hengailee välitunnilla opiskelijoiden kanssa, ja saattaa vaikka sanoa, että hei, Eeva, tosi hienosti meni sun äidinkielen kurssi. Tai kysyä, että mitäs apua sä tarttisit sun matematiikkaan. Ja nuoret tykkää tästä, koska heille robotti on neutraali. He tutkimuksen mukaan ottavat eri tavalla viestejä vastaan robotilta kuin ihmisiltä. Eli sieltä voi löytyä yllättäviä avauksia. Arvostan ja vaalin omaa tietosuojaa ja tietoturvaa. Eli tässä pitää olla hyvin tarkkana tänä päivänä, mitä palveluita ja asioita käyttää. Antaako luvan esimerkiksi siihen, että joku palvelu katsoo viestit, katsoo sähköpostit läpi ja niin edelleen. On hyvin tarkkaa ymmärtää, että tässä maailmassa on erilaisia bisnesmalleja. Ja musta tuntuu, että me ollaan ymmärretty nyt Facebookin kanssa tästä julkisesta keskustelusta siitä aika paljon. Eli on erittäin tärkeää, että loppujen lopuksi sinä itse vastaat siitä asiasta ja teet ikään kuin eettisiä valintoja itsesi kannalta, kun mitä erilaisia palveluja käytät. Sitten se, että mä haluan rakentaa sosiaalisen meidän sitä myönteistä, positiivista yhteisöllisyyttä. On niin helppo jakaa se reaktion aiheuttava viesti Facebookissa. Mutta mä en usko, että postauksilla tämä maailma muuttuu paremmaksi. Vaan aina kun osallistun sosiaalisessa mediassa keskusteluun, haluan, että se on rakentavaa ja se vie asioita kohti positiivista suuntaan, eikä kauhistelujen huokauksien yhteiskuntaa. Ei ole aina helppoa. Mutta joka tapauksessa se on se, mihinkä pyrin. Inspiroin ja tuen tyttöjä ja naisia. Me tosiaan työpaikalla tehdään sitä paljon, mutta myös henkisellä, niin kuin henkilökohtaisella tasolla. Meidän pitää purkaa nämä emotionaaliset ja sosiaaliset esteet sille tasa-arvon syntymiselle. Ja se tapahtuu myös siellä henkilökohtaisella tasolla. Ja opettelen uusia hyvinvointitaitoja. Eli digitalisaatio, niin kuin sanoin, teknologia on hyvä renki, mutta huono isäntä. Viimeisin aivotutkimus osoittaa sitä, että se työn intensiteetti, mikä me tänä päivänä voidaan digitaalisella välillä mennä, tarkoittaa sitä, että meidän aivot tarvitsisi pienen tauon 90 minuutin välein. Me eletään semmoisessa ympäristössä ja työaikalainsäädännössä, missä itse asiassa työ on, niin kuin suojelee meitä siltä fyysiseltä työltä, teollisen ajan työltä. Itsestä huolehtiminen ja digitaaliset taidot tietotyössä vaatii vähän erilaista osaamista. Itse olen aloittanut myös uuden käytännön tuosta digipaastosta.
Eli ei sinistä valoa kello 9 jälkeen. Unenlaatu on parantunut. Eli tämä tulee tarkoittamaan sitä, että me tarvitaan myös henkilökohtaisen johtamisen välineitä ja keinoja. Nuorten masentuneisuus on lisääntynyt. Mä uskon, että sillä, että näitä välineitä ei osata käyttää sillä hyvällä tavalla, ajatellen sitä meidän kognitiivista jaksamista, on varmaan yksi osatekijä siinä asiassa. Ja juuri se, että välttämättä sitä sosiaalista mediaa ei rakenneta sen hyvän maailman rakentamiseen, vaan sen kauhistelumaailman rakentamiseen. Eli näillä ajatuksilla mahtavaa, jatkakaa tätä erittäin tärkeää poliittista työtä, mitä te teette, mutta samaan aikaan miettikää, mikä on se teidän oma henkilökohtainen digitalisaation huoneentaulu, miten te voitte lähteä mukaan tähän keskusteluun. Ja yritetään tosiaan ottaa se kaikki hyvä ja vähän lisää irti, mitä tämä digitalisaatio meille oikeasti mahdollistaa. Kiitoksia. Lämmin kiitos Kati Tiainen näistä viisaista sanoista ja mieleen jäi ainakin se, että ei tarvita pomoa eikä hierarkia, tarvitaan asiakkaita. Koko yhteiskunnan on voitava osallistua digitalisaation kehittämiseen ja se, että tytöt toivovat enemmän ongelmanratkaisua ja helsinkiläiset tytöt ovat kärjessä matematiikan ja luonnontieteiden tuloksissa Euroopassa, voiko näin sanoa, maailmassa. Ja miten me voidaan yhdessä vaikuttaa, että näillä videon tytöillä on se roolimalli ja ne asenteet, että hekin voi jatkossa tehdä mitä toivovat ja olla mukana, eikä pitää sitä kynttilää vakan alla. Luvataan mekin, että olen mukana kehittämässä tätä työtä.